Morjesta, mun nimi on Nissen Teemu ja tänään mä esittelen teille mitä löytyy mun bagista. Aloitetaan mun puttiputtereista. Mä käytän puttaamiseen Dynamic Discsin Classic Judgea. Syy miksi mä käytän Judgea on se suora lentorata ja hyvä liito. Seuraavaksi mun lähestymisputtereihin. Alivakaimpana mulla on tosi kulunut Classic Judge, mitä mä käytän ylikääntäviin ja lyhyisiin anheuser-heittoihin. Seuraavaksi mulla on Lucid Judge, jota mä käytän vähän pidempiin ja suorempiin heittoihin, aina semmoiseen 8-90 metriin asti. Sitten löytyy vielä yksi Lucid Judge, mikä on oikeastaan ihan uusi, suora, vakaa, mikä lopussa kumminkin aina tulee oikealle. Sitten löytyy kaksi Westside Discsin kannelta. Toinen BT Medium muovinen, käytän kämmen lähestymisiä, kaikenlaisiin anheusereihin, suoriin ja hysereihin. Täällä hoituu mun kaikki kämmen lähestymiset. Sitten vippimuovinen versio rystylle, kovaan tuuleen. Aina kääntyy lopussa oikealle, S-heittoihin, kaikenlaisiin. Käytän tätä eniten mun lähestymisheittoihin. Seuraavaksi mun lähestymiskiekkoihin. Sieltä löytyy ensiksi Latituden Retroline ankkori. Tää on sopivasti kulunut, kääntyy vähän yli. Käytetään suoria ja ylikääntäviä ja pitkiä anheusereihin. Sitten seuraava Optoline ankkuri. Vakaa, kestää hyvin tuulta. Suoriin, mitkä kääntyy lopussa oikealle ja pieniin S-heittoihin. Viimeinen midari mun bagissa on Dynamic Discsin Justice. Justice on tosi käytännöllinen kaikkiin trickshotteihin. Kestää mitä tahansa tuulta, S-heittoihin, kämmen lähestymisiin, mitä tahansa. Kaikki hoituu tällä. Jos löydät itse huonosta paikkaa, Justice on varma valinta sieltä ulos pääsemiseen. Sitten mun väylädrivereihin. Suoraan lentävä väylädriveri on Latitude Saint Pro. Mulla on kaksi Goldline ja Optoline. Näistä Goldline alivakaampi. Käytän metsässä pitkiin hyzer-flippeihin ja pitkiin anheusereihin. Sitten Optoline Saint Pro. Tää on sama Saint Pro, mitä mä aloin käyttää jo 1,5 vuotta sitten ja lentää edelleen täysin samalla tavalla. Todella suora, hyvin liitävä, pitää kaikki heittokulmansa ja tää on mun suosikki väylädriveri. Seuraavaksi Latituden Optoline Sparkki. Tätä mä käytän oikeastaan pelkästään kämmen lähestymisiin. Tää on tosi suora ja pitää hyvin kämmenheitoissa kulmansa mihin laittaa. Sitten seuraavaksi Latituden Triple X. Tää on tosi kulunut, vuoden ollut jo bagissa. Alkaa lentää vähän suorempaa ja käytän tätä paljon kämmen lähestymisiä, rystyllä, S-heittoihin ja ihan vaan suoriin, mitkä tarvii lopussa tulla oikealle. Ja tää on tullut tosi käytännölliseksi kiekos suoriin väylädriver-heittoihin kun on tuulta. Koska tää on vähän kulunut, niin menee vähän suorempaa, mutta silti tulee aina oikealle. Eikä ikinä flippaa tuulessa. Sitten ylivakain Optoline Triple X. Aika uusi, käytän tätä todella kovassa tuulessa, piikkihysseihin, skippeihin, mitä tahansa silloin kun tarvitaan tosi ylivakaata ja tarvii päästä paljon oikealle. Sitten seuraavaksi vähän nopeampaa väylädriveria Westside Discsin Fortress.
tämän vuoden uutuus. Löytyy 2 vippimuovista mun bagista. Tää pinkki on kuluneempi, ollut yli puoli vuotta bagissa ja hyvin kulunut. Käytän tosi pitkiin hyserflippeihin, mitkä kumminkin lopussa aina tulee oikealle. Tää on tosi hyvä lisä ollut Saint Pron kaveriksi. Vähän pidempi ja kumminkin mikä lopussa tulee sit vähän oikealle. Sitten uudempi linnoitus. Ylivakaa. Käytän tätä S-heittoihin ja kun on vastatuulta ja mun pitää päästä tosi suoraan, mä voin heittää tätä kovaa vastatuuleen, tää lentää suoraan ja lopussa tulee aina vähän oikealle. Jos et oo kokeillut linnoitusta, niin nyt kannattaa. Sitten seuraavaksi mun distance drivereihin. Sieltä mun pisimmälle lentävä kiekko on Dynamic Discsin Defender. Löytyy 2 kappaletta. Biofusion version käytän oikeastaan vaan kämmeheittoihin ja pitkiin rollereihin ja jos tarvii päästä mettä yli tai jotain. Mut lähinnä pelkästään kämmeneen. Sitten lusit muovinen versio. Tätä mä käytän mun pitkiin rystyavauksiin. Ei tule kauheasti käytettyä, mutta silloin kun on ratoja, missä pääsee oikeasti heittää pitkälle, niin tää on mun valinta silloin. Sitten seuraavaksi mun lempidriveri. Löytyy 3 kappaletta. Ja tää on Dynamic Discsin Fusion Enforceri. Löytyy eri kulutusasteilla uudesta kuluneeseen ja siltä väliltä. Ei oikeastaan väliä. Mikä tahansa matka 110-150 metrin välillä. Pystyy heittämään kaikki heitot näillä. Ja sit riippuen tuulesta ja heiton muodosta, niin mä valitsen sieltä sitten oikein yksilö. Kaikki samaa erää. Todella luottopannu. Sitten löytyy vielä Latituden Stiletto Goldline. Tää on sitten ylivakaampi versio Enforcerista kovaan tuuleen ja silloin kun tarvii päästä varmasti ja tosi paljon oikealle vielä lopussa. Pidempi versio myös Latituden Triple X:stä. Sitten vielä ois noin mun kikkakiekot eli rolleripannut. Sieltä löytyy Latituden Optoline Fury nopeasti kääntäviin rollereihin noin 100-110 metriä. Silloin tää kiekko on parhaimmillaan. Mä voin heittää tän tosi matalana, flättinä ja tää kääntyy nopeasti maahan, rollaa vähän aikaa ja sen jälkeen kääntyy aina vasemmalle. Erittäin käytännöllinen kun pitää heittää matalaa, nopeasti kääntävää rolleria. Sitten seuraava, siitä isoveli, vähän pidempi Goldline Havokki. Oikeastaan samanlaisiin heittoihin, mutta on just pikkasen verran nopeampi, pitää pidempää kulma ja sen takia saa lisämetrejä aina sinne 140 metriin asti. Ja siinä oli kaikki kiekot, mitä mulla on bagissa vuonna 2017.